Eli mun nimi on Arja Lehikoski ja todella tuun nuorten keskuksesta, joka on yksi evankelis-luterilaisen kirkon palvelujärjestö. Mä tuun kertoa tämmöisen käytännön esimerkin, mitä me ollaan tehty. Ja tämä ei ole nyt semmoinen, niin kuin, mä toivon, että tämä ei normita teidän ajatteluanne, että kaikkien pitäisi tehdä näin. Tämä on vain esimerkki siitä, että me päädyttiin tämän tyyppisiin ratkaisuihin. Mä itse en tee tätä työtä käytännössä, mä oon vastannut siitä kehittämishankkeen etenemisestä ja koordinoin tätä valtakunnallisesti. Meillä erityispiirre on se, että toimintaa toteuttaa vapaaehtoiset yhdessä työntekijöiden kanssa, ja sen takia tätä esitystä ja meidän koko toimintaa leimaa jotenkin olennaisella tavalla semmoinen tuen ja rajojen näkökulma. Se on erittäin tärkeää silloin, kun vapaaehtoisia kiikutellaan mukaan. Jotain taustaa palveluoperaatio Saappaasta, jonka rakenteen sisäpuolelle nettisaapas on rakennettu. Se on rekisteröity tavaramerkki kirkon erityisnuorisotyölle. Toiminta on aloitettu 72, eli täyttää tänä vuonna 40 vuotta. Sitä työtä toteutetaan käytännössä paikallisseurakuntien, seurakuntayhtymien tai rovastikuntien kautta. Ja nyt kun siis puhutaan kirkosta, niin puhutaan kauhean massiivisesta organisaatiosta. Ja tämä saapastoiminta tekee tässä semmoisen kivan poikkeuksen, että voidaan mennä pikkusen yli rajojen. Ja meidän tehtävä on koordinoida ja kehittää tätä toimintaa. Se, miksi me tehdään nuorten keskuksessa ja kirkossa erityisnuorisotyötä, liittyy tämmöiseen kirkon jargon ja diakoniseen perustehtävään. Tämä voi kuulostaa jotenkin tosi omituiselta, jos ei ole ollut tämmöisen puheen äärellä. No sitten meidän saappaan rakenne on se, että meidän hallitus on ikään kuin siinä se ylin osuus. Sitten meillä on tämmöinen palveluoperaatio Saappaan neuvottelukunta, johon kuuluu jokaisesta hiippakunnasta etsivää työtä tai Saappaan työtä tekevä työntekijä. Ja sitten siinä työrukkasena olen minä heidän kanssaan. Mistä tästä toikin näkyvää? Tässä on nämä roolit samalla. Eli me kehitetään ja sitten seurakuntien erityisnuorisotyö toteuttaa. Ja nämä toteutusvaihtoehdot, mitä nyt Saappaan sisällä on, on nämä. Ja tähän rakenteeseen nettisaapas upotettiin yhtenä uutena osa-alueena. Eli tämä kaikki tämä tukirakennelma on ollut taustalla jo siinä vaiheessa olemassa, kun me lähdettiin verkkotyötä tekemään. Ja mehän siis emme sitä olleet aikaisemmin tehneet. Meillä on tämmöinen yhteistoimintamalli, jossa nämä osapuolet solmii kirjallisen kumppanuussopimuksen. Ja tässä oli idea se, että me pystytään jotenkin systemaattisesti ja suunnitelmallisesti viemään tätä meidän omaa hankettamme eteenpäin, koska seurakuntien työkulttuuri on toisaalta vähän individuaali. Se ei ole samalla tavalla johdettu kuin monien niin kuin, ikään kuin virastojen, vaan yksittäiset työntekijät voi hirveän pitkälle päättää siitä, että mitä työtä me tehdään, ja voi tehdä sen omista henkilökohtaisista osaamisalueista näköisin ja kiinnostuksen kohteista. Ja se on ihan ok juttu. Mutta sitten siinä kohtaa, jos se työntekijä lähtee pois, niin ei ole mitenkään sanottua, että se seuraava työntekijä, joka tulee hänen tilalleen, ottaisi koppia niistä työtehtävistä, mitä hän, tämä edeltäjä on tehnyt. Ja rotaatio on aika iso seurakunnissa, jolloin meidän piti luoda joku sellainen mallinnus, että se osaaminen säilyisi jollain tapaa siellä seurakunnissa. Ja sen vuoksi otettiin käyttöön tämmöinen kumppanuussopimusjärjestelmä. Miten tämä sai sitten kaikki alkunsa, oli se, että Rahis myönsi meille 10 000 rahaa pelkästään tätä kehittämistä varten. Ja tämä on kyllä semmoinen inputti, että jos tätä ei olisi ollut, niin eipä oltaisi paljon pitemmälle päästykään. Sillä rahalla me saatiin pystyyn tämmöinen kehittämistyöryhmä, jossa kaikki tiesi erityisnuorisotyöstä paljon. Ja osa tunsi jonkun verran verkkomaailmaakin, että oli semmoista henkilökohtaista, työntekijöillä semmoista henkilökohtaista harrastuneisuutta, siis vapaa-ajallaan, ei mitään työntekemiseen liittymään, vapaa-ajalla. Ja sitten oli kaksi ihan tällaista verkkotyön ammattilaista, jotka olivat tehneet sitä päätyökseen ja tiesivät siitä paljon. Se kehittämisprosessi kulki niin, että meillä oli vain ajatus. Meillä oli ainoa ajatus, että Saappaan toiminto pitäisi jollain tapaa tuoda verkkoon, mutta me ei tiedetty siinä kohtaa vielä yhtään mitään siitä, että miten me se tehdään. Se oli lähtökohtaisestikin tarkoitus tehdä pysyväksi. Ja sitten toi tuli jo esiin.
Ja sitten me lähdettiin verkostoitumaan jo kehittämisvaiheessa. Niin kuin tässä äsken tuli esille näiden tukirakenteiden, valtakunnallisten tukirakenteiden kehittymisestä, meillä ei olisi ollut mitään mahdollisuutta lähteä tekemään tätä omaa juttua, jos sitä osaamista ei olisi ollut ympärillä saatavissa. Me ei oltu mitään ammattilaisia, me oltiin ihan noviiseja, meillä oli vain idis. Ja jos ei täällä olisi, niin kuin täälläkin tilaisuudessa on niitä henkilöitä paikalla, joita me ollaan voitu konsultoida, ja jotka on ollut suurena apuna siinä, että siinä päästään jotenkin järkevästi eteenpäin. Meidän ei tarvitse ihan joka kuoppaan astua, mitä matkan varrella on oletettavissa niin kuin tulossa. Et eihän me osattu edes tehdä mitään riskianalyysiä ilman sitä ulkopuolista tukea, joka meitä auttoi. Sitten meillä oli näky siitä, että me tehtäisiin jotain sellaista, mitä ei ole vielä tehty, mutta ei me tässäkään kohdassa tiedetty oikein, että mitä se olisi ollut. No sitten me tullaan kentälle niin kuin etsivän työn näkökulmasta, koska Saapas on jo lähtökohtaisesti etsivää työtä. Tuossa on nyt jotain, etsivä työ ei ole mikään semmoinen tarkkarajainen, niin kuin, minkä voi määritellä yhteen jotenkin tiettyyn pakettiin. Meiltä on tullut nuorten keskuksesta just kirja ulos. Jaakko Karttinen-Koutaniemi on kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Etsivässä työssä. Ja jos tämä aihepiiri kiinnostaa, niin mä tykkään, että se kirja on hirveän helppolukuinen ja hirveän hyvä jotenkin hahmottamaan sitä, että minkä tyyppisistä elementeistä etsivässä työssä on kyse. Mutta joka tapauksessa ajatus on se, että lähdetään etsimään jotakin. Siis ollaan tekemisissä sellaisten ihmisten kanssa, joita ei tunneta etukäteen, ja jolla mahdollisesti on jotain tuen tarvetta, mutta he eivät ole itse aktiivisesti hakeutumassa minkään tuen piiriin, jolloin se tuki täytyy ikään kuin viedä heille tarpeeksi lähelle, jotta siihen voi tarttua. No, tässä on kirkon määritelmä etsivästä työstä. Täällä on poltattu tämmöiset ydinkohdat. Eli tältäkin paljastuu aika vahvasti tämmöinen diakoninen näkökulma, kun puhutaan kirkon työstä. Ja tässä on otettu myös esiin perheet. Ei ainoastaan vain lapset ja nuoret, vaan myös perheet. No sitten OKM:n etsivän työn määritelmä on tämän tyyppinen, ja tässä on nyt poldattu ikään kuin ne kohdat, jotka on yhteneväisiä. Eli se poikkeaa joiltain osilta, mutta sitten on paljon yhteistä. Ja varmaan kaikki ne organisaatiot, joissa etsivää työtä tehdään, niin määritellään niin kuin sen kohderyhmän ja oman toimintafokuksen kautta se, että mitä se etsivä työ juuri siinä organisaatiossa on. Jotain pääpointteja siitä. Etsivä työ korostaa avoimuutta, eikä niinkään piiloagendaa. Nuoren asettamista keskiöön sillä tavoin, että nuorella on mahdollisimman suuri autonomia omaan itseensä. Pakotteista mahdollisimman vapaata, sallii nuoren sitoutumattomuuden ja tietysti niissä rajoissa, kun se on mahdollista. Että ihan semmoista täydellistä sitoutumattomuuden sallimista ei varmaan ole kovin monellakaan organisaatiolla mahdollisuus asettaa sen takia, että jossain kohtaa tulee se piste, että kannattaako tässä muodossa työskentelyä jatkaa vai ei. Mutta et jotenkin elementeiltään se on salliva. Ja sitten se, että nuorella täytyy olla aika iso päätäntävalta siitä, että mitä asiaa hän on valmis käsittelemään, silloin kun puhutaan niin jotenkin tämän otsikon alla. Helposti voi käydä niin, että itsellä on näkyjä siitä, että tälle nuorelle nämä asiat olisi hirveän tärkeitä ratkaista tässä kohtaa elämää, jotta se elämä lähtisi menemään hyvään suuntaan. Mutta jos se tulee vahvasti sen nuoren ulkopuolelta, ja hän ei ole juuri näihin kysymyksiin kauhean valmis, niin silloin kannattaa lähtee niistä, mihinkä hän on valmis. Lähtee vahvistamaan sitä, mikä hänen oma tavoitteen asettelunsa on. Ja toivoa, että sieltä sit lähtee nousemaan niitä muitakin tarpeita myöhemmässä vaiheessa. Tästä yksi hyvä esimerkki, joka ei ole mun oma esimerkki, vaan erään kollegani, joka työskentelee etsivässä työssä päätyökseen. Ja hänellä oli sellainen asiakas, joka oli vahvasti päihteitä käyttävä vuosien käytön niin kuin, miten voi sanoa, harrastaja. Ja sitten hänet tuli sellainen ajatus, että hän haluaa kissan. Ja se oli ainoa, mikä oli niin kuin hänen elämässään keskeistä, että se haluaa sen kissan. Ja siinä sitten se oli jollekin toiselle puhunut sitä, ja oli vähän niin kuin silleen, että onko tämä kissa nyt se keskeinen asia, että pystyykö se edes huolehtimaan siitä kissasta. Loppujen lopuksi sille oli ostettu se kissa, ja se kissan
hoitaminen ja kaikki siihen liittyvä oli tuonut semmoisen hyvin myönteisen elämänkulun sitten siitä eteenpäin. Ei se päihdeongelmaa poistanut, mutta siinä kuitenkin tapahtui jotain voimavaraistavaa. Joo. No mitä meidän sitten saappaassa tämä tarkoittaa? Niin edelleen on tätä diakoniaan perustuvaa työtä ja on luonteeltaan ensiapua antava. Eli kun me tehdään vapaaehtoisten kanssa töitä, niin me ei pyritä siihen, että näistä tulee pitkäaikaissuhteita näistä meidän kontakteista, vaan se on luonteeltaan semmoista kertaluontoista tai lyhyen ajan tukipalvelua. Ja vapaaehtoiset on 18 vuotta täyttäneitä ja ne on koulutettu erikseen niihin tehtäviin, jossa ne toimivat. Ja ne toimivat yhdessä viranhaltijoiden kanssa, eli ei siis verkkotyössäkään yksin. No sitten tämä muodon ja sisällön suhde toisiinsa, tämä on tämmöinen mun ikuisuusaihe aina. Mä ajattelen niin, että jos muoto ja sisältö on jotenkin balanssissa keskenään, niin silloin toiminnan laatu on kaikista parhaimmillaan. Jos mennään muoto edellä, niin sisältö kärsii, ja jos mennään pelkkä sisältö edellä, niin muodot jää kehittämättä sellaisiksi, että ne tukisi sitä sisältöä. Näiden rakenteiden tukemisen näkökulmasta me lähdettiin hirveän vahvasti, ja siinä oli jotenkin vähän sen tukemisen kannalta kaksi kohderyhmää. Toinen oli ne nuoret, joihin tämä palvelu kohdistuu, mutta sitten taas toisaalta myöskin työntekijät, koska me lähdettiin kirkon piirissä raivaamaan jotakin aivan uutta. Meillä ei ollut koko kirkon kentässä sellaisia rakenteita, joissa verkkotyötä voitaisiin kauhean helposti toteuttaa. Ja me tarvittiin myös niille työntekijöille sellainen oikeutus ja lupa tehdä sitä työtä. Mitä tämä sitten kumppanuusorganisaatiotasolla meille mahdollistaa? Se tarkoittaa sen, niin kuin rauhoittaa sitä resurssien pulasta johtuvaa ristivetoa. Kun meillä on kumppanuussopimukset kirjallisesti tehty, niin se sitouttaa. Ja myös osaamisen kehittyminen on sellainen tärkeä juttu, ettei ole sellaista uhkaa alla, että tämä työtehtävä, johon mä olen nyt lähtenyt, lähtisi mun nenäni edestä hyvin äkkiä pois, jolloin on ihan oikeasti mahdollisuus kehittyä siinä ja on vähän niin kuin sellainen velvollisuuskin. Ja mahdollistaa tämän jatkuvuuden, josta jo sanoinkin. Ja tämä on meille tärkeää, tämä ennakoitava toiminnan volyymi. On ikävää markkinoida palvelua, jos sille ei ole oikeasti sitä katetta, millä sitä toteutetaan. Ja sillä on aika suuri merkitys myös sen kannalta, että minkälaisia järjestelmiä me luodaan sen verkkotyön organisoinniksi, että meillä on tiedossa oleva volyymi sillä. Ja nuoren näkökulmasta tämä on minusta hirveän olennaista, että ne nuoret tietää, koska tätä palvelua on saatavilla ja koska sitä ei ole saatavilla. Se on eettinen kysymys, että siitä voidaan tietää ja ennustaa. No mitä me sitten tehdään sieltä nuorten keskuksesta käsin? Me koordinoidaan tätä toimintaa, laaditaan näitä sopimuksia. Sitten me koulutetaan nämä vastaavat työntekijät, jotka vetää sitten paikallisseurakunnissa näitä ryhmiä. Ja meidän tehtävä on myös vastata yhteyksistä ylläpitoon. Me ollaan juuri siinä äärisarjassa, missä me mennään, niin kuin, mikä oli tässä edellisessä esityksessä, mennään valmiisiin palveluihin. Ei olla tehty mitään omaa. No sitten seurakunnan tehtävänä on nimetä kaksi vastuuhenkilöä siihen, jotka kummankin on käytävä siihen se koulutus, jotta se pysyy se tietotaito siellä, jos toiset lähtee pois. Järjestää tilan ja laitteiston, jolla toimintaa voidaan toteuttaa. Tämä kuulostaa hirveän yksinkertaisesti, mutta meidän rakenteessa tämä ei ollut todellakaan yksinkertaista. Meillä on kirkossa kirkkoverkkojärjestelmä, joka sisältää väestötiedot. Niillä laitteilla ei voi vapaaehtoiset päivystää, niihin laitteisiin ei voi kytkeä Skype-yhteyksiä ja niissä on muutenkin hirveä määrä rajoituksia. Sitten meillä on vielä semmoinen järjestelmä, että koko Suomen Sioni on jaettu tämmöisiin IT-alueisiin ja nämä IT-alueet vastaa näiden laitteiden paikallisista hankinnoista. Eli ei siis ne seurakunnat itsenäisesti, vaan nämä 11 IT-aluetta. Nämä IT-alueet eivät aina olleet hirveän halukkaita hankkimaan sellaisia koneita, jotka eivät ole tässä kirkkoverkossa, koska niitä ei voida mitenkään päivittää ja huoltaa etänä, vaan ne pitää mennä sinne paikan päälle laittamaan. Jolloin me tultiin semmoiseen pisteeseen, että jotta me voidaan tätä toimintaa toteuttaa, niin meidän täytyy velvoittaa seurakuntien esimiehet, eli kirkkoherrat,
siihen, että ne omalla arvovallallaan tavalla tai toisella järjestää nämä laitteistot. Nyt tällä hetkellä tilanne on hirveän hyvä. Kaikkiin paikkoihin ollaan voitu nämä laitteet hankkia, ja jos ei oltaisi voitu, niin me oltaisiin vuokrattu ne. Eli meillä oli sellainen ajatus, että me nyt vaan tullaan ja tehdään tätä toimintaa, ja rakenteet tulee sitten sen verran perässä, kun tulee, mutta meillä oli varasuunnitelma siihen, että jos meidän idikset ei olisi toiminut, niin. Mutta näin maailma muuttuu, kun sitä muutetaan. Että tässä tilanteessa niin IT-alueet on jo aivan mukisematta toimineet ja seurakunnat. Työntekijöillä on velvoitteita. Niitä pitää sitoutua yhteisiin periaatteisiin ja niihin sopimuksiin, joita on tehty. Ja niiden pitää kouluttautua ja vastata myös vapaaehtoisten kouluttamisesta ja työnohjauksessa. Ja tässä on aika iso kohta. Tämä vie meillä paljon työaikaa. Tämä on ehkä isoin, mitä jos katsoo paikallisesti, niin tämä on isoin osa-alue, mistä se työmäärä syntyy. Mitä se meidän nettisaapa sitten käytännössä on? Suomi 24:lla ollaan 16 plus chatissa. Ja sitten siellä on semmoinen nuoret osion, tämmöiset ei-reaaliaikaiset keskustelupalstat. Se on se meidän ympäristö, jossa me ollaan. Ja me ollaan siellä nettisaappaan näkyvyydellä. Meillä on sinne tunnukset, profiilit luotu, joissa on semmoinen erillinen, siihen tulee ihan meidän logokin, mutta siinä on semmoinen erillinen täppä näissä meidän profiileissa, jota ei voida sitten myöskään kopioida. Eli se on suojattu sillä tavalla, että nuori, joka meidän kanssa on tekemisissä, niin voi vakuuttua siitä, että nämä ihmiset ovat oikeasti niitä ihmisiä, ketä ne sanookin olevansa. No, meillä on monia päivystäjiä ja päivystykset tapahtuu eri puolilta Suomea, mutta se näkyvyys on koko ajan sama. Eli meidän vapaaehtoiset eivät saa mitään omalla nimellä varustettuja omia tunnuksiaan, vaan se on aina, meillä on kolme eri profiilia, siellä kolme eri tunnusta, ja näillä kolmella tunnuksella aina sitten toimitaan ja sitten päivystäjä vaihtuu. Ja se sitten aina kerrotaan nuorelle, että koska se vaihtuu. IDIS on siinä, että osallistutaan siihen keskusteluun, joka on jo käynnissä. Mennään sinne, missä ne nuoret jo itsestään ovat. Ja tarjotaan siellä mahdollisuutta niin kuin vuorovaikutukseen. Tässä on samat haasteet ja vaikeudet kuin mitä on muussakin etsivässä työssä. Kohdata sellaisia ihmisiä, jotka eivät ole virittäytyneet siihen, että ne haluaisi kohdata nyt mitenkään ammatillisesti tai niin kuin vapaaehtoisiakaan millään lailla minkään avun näkökulmasta tai minkään ylipäätään heihin kohdistuvan toimenpiteen vuoksi. Sellaisesta ilmapiiristä sen keskustelun aloittaminen vaatii semmoista niin kuin aivan erityistä herkkyyttä ja sellaista rohkeutta aloittaa niitä keskusteluita siellä, missä ei ole niin kuin etukäteen toivotettu tervetulleeksi. Ja se vaatii myöskin jonkinnäköistä toleranssia sitten niihin vastaanottoihin. Yleensä vastaanotto on myönteistä. Käytännössä tämä toimii sillä tavalla, että työntekijä vetää vapaaehtoiselle alkupalaverin ja työntekijä huolehtii siitä, että niihin profiileihin kirjaudutaan sisään. Eli meidän vapaaehtoiset eivät edes saa niitä salasanoja, joilla näihin profiileihin päästään kirjautumaan. Ja tämän idea on siinä se, että ne vapaaehtoiset ei omalla vapaa-ajallaan sitten mene ja kirjaudu niihin sisään ja jatkaa jotakin sellaista, joka on jäänyt aikaisemmassa vaiheessa kesken. Tai jos tulee tämmöinen maailmanparannusvietti, niin sitä ei rupea niin kuin rajattomasti toteuttamaan sellaisissa ympäristöissä, joissa me ei olla ajateltu sen tapahtuman. Tämä on kontrollitoimenpide. Työntekijä on itse läsnä siellä vapaaehtoisten päivystyksessä, ja siellä työntekijällä on siinä aika iso rooli. Vaikka ne vapaaehtoiset itsenäisesti siinä koneella ovat ja päivystävät ja käyvät niitä keskusteluita, niin siinä on koko ajan se työntekijän läsnäolo olemassa. Aina voi kysyä, aina voi konsultoida. Voi olla ihan tarpeen joskus niin kuin kysyä sitä, että nyt tulee niin, niin iso juttua, että voisiko jotenkin niin kuin vaikka niin kuin lopettaa hän osaltaan tämän keskustelun tähän. Ja sitten työntekijä hyppää puikkoihin ja kertoo nuorelle, että tässä niin kuin vaihtuu nyt henkilö ja ne koitetaan nyt jotenkin jatkaa tästä. Vapaaehtoisilta ei voida vaatia niin kuin enempää kuin
he ovat valmiita itse antamaan. Sitten päivystyksen päättyessä on aina loppupalaveri, että mitä sen päivystyksen aikana on koettu ja jäikö jotain elämään ja jotakin sellaista, mihinkä olisi syytä palata sitten vielä myöhemmässä vaiheessa vapaaehtoisten kanssa. Että vapaaehtoisten niin kuin sitä hyvinvointia täytyy myös suojella siinä, että jutut on välillä tosi rankkoja. Ja sitten jokainen päivystys raportoidaan erikseen Vepropoliin, että me saadaan niin kuin vuosittain tietoa siitä, että mitkä on ollut sellaisia keskeisiä asioita niissä päivystyksissä ja nouseeko sieltä jotain erityistä esiin. Meidän chat-päivystyksessä on tauotetut vuorot ja toi niin kuin 30 minuuttia on aika maksimi, tai se on, voisi sanoa, että se on ehdoton maksimi sille, että kuinka kauan yksi päivystäjä voi kerrallaan päivystää. Joskus vilkkaina kertoina voi olla useita privaattichattipyyntöjä ja päivystäjä niin kuin käy useampaa keskustelua yhtä aikaa, niin sen kuormittavuus on niin suuri, että tavalla tai toisella se tarkkaavaisuus alkaa sitten hiipumaan sen puolen tunnin jälkeen ja alkaa tulemaan sellaisia laatuun vaikuttavia tekijöitä. Täytyy levätä. No se viestiliikenne kulkee pääsääntöisesti siellä Suomi24, mutta meille voi myöskin lähettää nettisaappaa sen sähköpostia sieltä sen profiilin kautta. Näitä sähköposteja ei ole hirveästi tullut. Ja sitten työntekijöillä on mahdollisuus antaa omia yhteistietoja, jos on tarpeellista, mutta näin ei niin kuin mitenkään erityisesti suositella tehtävän. No meidän tavoitteena on onnistunut kohtaamistilanne verkossa. Ja kyllä sen eteen me ollaan niin kuin huomattu, että täytyy tehdä aika paljon töitä. Se liittyy siihen, että vapaaehtoiselta ei voida odottaa ja olettaa sellaista niin kuin ammattimaista työn tekemistä. Ja se on tässä myöskin sekä haaste, mutta se on myöskin ihan älyttömän hieno asia, koska siinä toteutuu taas sitten semmoinen vuorovaikutuksen taso, joka ei välttämättä aina sitten, jos on tehnyt pitkään ammatikseen jotakin työtä, niin se rupeaa kuulumaan siitä puheesta ja kirjoituksesta sillä tavalla, että jos nuori on esimerkiksi vähän angstinen sille, niin eipä siitä paljon synny. Meidän kulmakivet on ensinnäkin se, että taidot on kohdallaan. Että jokainen päivystäjä osaa kertoa siitä toiminnan sisällöstä ja sen ideasta ja tavoitteista riittävän avoimesti ja selkeästi. Ja se on itse sisäistänyt ne ja pystyy siitä käymään keskustelua. Ja että jos me kerrotaan, että meidän yhtenä palveluna on ohjaus ja neuvonta, niin että sitten osataan käytännössä tehdä sitä ohjausta ja neuvontaa. Tämä on hyvin pitkälle koulutuksen kysymys. No sitten on nämä fyysiset puitteet, joista työrauha ja tilan soveltuvuus on aika keskeisiä. On tärkeää, että siinä tilanteessa, kun päivystystä pidetään, niin siellä pysyy sellainen työrauha, että siellä ei ala mikään niin kuin hölpötys ylimääräinen, jotta voi keskittyä siihen, mitä tekee. No sitten tämä tuen näkökulma on aika vahva, vaikka se tässä niin kuin visuaalisesti on samankokoinen. Nämä rajat on tärkeä kysymys. Ja tämä pettymyksen ja turhautumisen tunteiden tukeminen ja käsittely on yhteistä sekä työntekijöille että myös vapaaehtoisille. Tässä on minusta sellainen aika ydinkohta sen suhteen, että miten se motivaatio ja osaaminen niin kuin pysyy yllä ja kehittyy. Ja sitten on nämä ajankäytön kysymykset, jotka meillä on määritelty etukäteen, missä ne rajat menee. Kauan sä voit tehdä tätä ja sitten sun on pidettävä sitä taukoa. Mä ajatellaan niin, että näiden kulmakivien kautta me päästään sellaiseen tilanteeseen, että meidän rakenteet tukee mahdollisimman paljon sitä kohtaamista. Ja täällä kohtaamistilanteessa tulee vielä erikseen sellaisia muuttujia esiin, jotka on tärkeää käsitellä aivan erikseen. Ja tämäkin liittyy niihin koulutusasioihin myöskin sisällytettynä. Mutta meidän niin kuin idis on siinä se, että jos nämä ikään kuin nämä tukipuolet,
pylväät ei ole kasassa, niin ei silloin voi tämä keskiökään kauhean hyvin toteutua. Kun tässä kohtaamistilanteessa on jo itsessään aika paljon haasteita. Ja me tiedetään se, että tämä on niin kuin sellainen niin kuin ylevä tavoite, johon me koko ajan niin kuin pyritään. Me ei välttämättä aina onnistuta siinä, mutta meillä on niin kuin sellainen kirkas tavoite, että tähän me pyritään. Jotta tähän päästäisiin, niin työntekijät tarvitsevat tukea. Ja vapaaehtoiset tarvitsevat tukea. Ja se, lähtökohtaisesti on jo niin, että tämä työ verkossa päivystäminen on meidän näkemyksen mukaan erityistä osaamista vaativaa. Ei niin, että se pitäisi se osaaminen olla etukäteen olemassa, mutta on tärkeää pysähtyä sen äärelle, että onko ne niin kuin jotenkin omassa elämässä asiat sillä tavalla kunnossa, että tähän tietyllä tapaa niin kuin voisi sanoa, että raadolliseenkin työmuotoon, että sillä vapaaehtoisella on siihen sellaiset niin kuin hyvät henkilökohtaiset sisäiset tukirakenteet kunnossa. Ja ennen kuin vapaaehtoinen tulee koulutukseen, niin se arvioidaan yhdessä hänen kanssaan. Sitten on koulutus ja mentorointi vapaaehtoisten kesken. Sitten kun on ollut vähän pitempään mukana, niin voi mentoroida sitten niitä, jotka tulee uusiksi. Työnohjaus ja virkistystilaisuudet. No jotain siitä, mitä me tiedämme tämän toiminnan sisällöstä. Mehän ollaan tehty tätä vain yksi kokonainen kalenterivuosi tässä mallissa, mitä me nyt ollaan. Tuossa on jotakin tilastollista tietoa siitä, mikä meidän tavoitettavuus on ollut. Ja päivystyksiä on järjestetty noin kerran viikossa. Pikkusen reilu, mutta lähestulkoon noin kerran viikossa. Katvealueet löytyy sieltä, mistä työntekijöiden loma-ajat löytyy. Eli kun toimintaa ei voi toteuttaa vapaaehtoisesti keskenään, niin silloin kun työntekijät ovat lomakaudella, niin silloin päivystysten määrä on hyvin pieni. No sitten ne aiheet, jotka nuoret on nostaneet itse esiin näissä keskusteluissa, on tämän näköisiä. Eli selkeästi suurin osa siellä on kodin ongelmista puhumista. Tässä kohtaa, kun puhutaan kirkon työntekijän kohtaaminen, niin tämä sisältää osa myös kirkkokritiikkiä. Eli se on niin kuin, se tilastoituu tänne. Mutta sitten myös näiden lisäksi niin merkittävä määrä, eli ikään kuin toisella sijalla näissä keskusteluiden sisällöissä on tämän tyyppiset asiat. Ja kun Nettisaapas on kuitenkin erityisnuorisotyön sovellus, niin näitä aihealueita seuraamalla, niin me katsotaan, että me aika hyvin ollaan onnistuttu kohdentamaan tätä toimintaa sillä tavoin kuin missä sitä kysyntää on. Eli tässä ei ole niin kuin suurta kohdentumisongelmaa. Mutta rankkoja aiheita. Viime vuonna ei ole tehty yhtään lastensuojeluilmoitusta verkkoperusteisesti, mutta meillä siihen on koko ajan ikään kuin se valmius olemassa, että mikäli sellaiseen tilanteeseen tulee tarvetta, niin sitten toimitaan. Suomi24:lla seksuaalinen häirintä on aika iso kysymys. Se on isompi kysymys kuin mitä me osattiin odottaa silloin, kun me valittiin, että me mennään siihen sivustolle toimimaan. Nettisaapaan profiilille on yleisin häirinnän muoto ollut seksistinen alatyylinen kielenkäyttö, mutta myös nuoret puhuvat siitä itse siellä palstalla niissä keskusteluissa, joita heidän kanssaan käydään. Yksi esimerkki siitä, mitä tapahtui meidän työntekijöiden Nettisaapaan ohjaajakoulutuksessa, oli se, että me luotiin siinä koulutuksen aikana kaikki loivat semmoisen profiilin Suomi24:een itselleen, ja sen profiilin kautta mentiin sitten katsomaan, että miltä se chatti oikeasti näyttää. Mikä se on se toimintaympäristö, johon me ollaan menossa. Ja kun siihen chattiin kirjautui 15 aivan uutta nimimerkkiä yhtä aikaa, niin sieltä tuli hirveä vyöry, aivan hillittömän törkeätä seksuaalista häirintää. Ei mitään semmoista vihjailevaa, vaan aivan suoraan kohdentulevaa todella törkeätä vihjailua, jolloin siitä tuli vähän sellainen olo, että siellä linjoilla on ikään kuin rauhassa viipymässä, oleilemassa
sellaisia ihmisiä, jotka ikään kuin on kiinnostuneita siitä, että löytyykö sieltä uusia ihmisiä, joihinka ei ole itse vielä yrittänyt tämän tyyppistä kontaktia saada. No, tässä on jotakin meidän resursseista. Nämä seurakunnat toteuttaa tätä toimintaa ja jokaisessa seurakunnassa on siis vähintään 2 työntekijää, jotka toiminnasta vastaa. Eli me ollaan ikään kuin yhdessä vuodessa saatu mukaan 12 seurakuntaa ja se on ihan hyvä tulos. Suurin osa nettisaappaan vastaavista ohjaajista on nuorisotyön ohjaajia. Vapaaehtoisia on yhteensä valtakunnallisesti koulutettu viime vuonna 33 henkilöä, joka on 33 henkilöä enemmän kuin mitä me ajateltiin, että vuonna 2011 koulutetaan. Eli me mentiin pikkusen edellä sitä meidän suunnitelmaa alkuperäistä. No, mitä me ollaan sitten opittu jotenkin tämän, mitä mä sanoisin, 2 vuoden aikana, johon kuuluu tämä kehittämisprosessi ja sitten tämä ensimmäinen liikkeelle lähtövuosi. Meidän mielestä nollasta voi lähteä liikkeelle, jos on tarpeeksi vaan motivaatioa. Mutta se ei riitä vielä se motivaatio siihen, että osaisi, vaan sit sitä osaamista täytyy jostain lähteä myöskin etsimään. No, tämä oli ehkä mun jollain tapaa kaikista suurin oma pelkoni, että mä en ole mitenkään itse teknisesti taitava. Mulla ei ole mitään henkilökohtaista verkkotyön semmoista niinku virittyneisyyttä historiassa, enkä millään lailla ole nero tässä kohtaa. Että voiko verkkoon mennä niin kuin enemmän ihmissuhdetyön orientaatio edellä vai pitäisikö mennä tekniikka edellä. No, nyt tässä kohtaa mä jotenkin olen jo luottavainen sen suhteen, että voi mennä ihmissuhdetyön orientaatio edellä. Et se muukin on jopa tämmöisen niin kuin räpylöidin mahdollisuus oppia. Sitten me alun perin lähdettiin rakentamaan jotakin valmista. Joku sellainen kokonaisuus, jota me voidaan sitten aina esitellä tämän tyyppisissä tilanteissa, että tämä on nyt se, mitä me tehdään. Mutta ei se kyllä ehkä ole niin, että koko ajan, nyt jo tämän ensimmäisen vuoden aikana, me ollaan jouduttu muuttamaan monia juttuja ja tullaan aina siihen pisteeseen, että tämä toimii ensin ja sitten se ei toimikaan enää ja nyt se pitää sitten muuttaa ja sivustot muuttuu ja niin edespäin. Eli se on niin kuin sellainen pysyvä muutostila. No, sitten keskeisiä haasteita tämän päivän ja ehkä myöskin muidenkin tulevien päivien haasteita. Tietääkö oikea käsi, mitä vasen käsi tekee, niin se tarkoittaa tässä meidän esimerkiksi sitä, että kun meillä on tosiaan ne 13 eri seurakuntaa, jotka toteuttaa sitä yhtä ja ainutta samaa nettisaapasta eri puolilta Suomea, niin se, että jos Kajaanissa tapahtuu jotain, niin miten se Jyväskylä saa sen tiedon, että mitä siellä viimeksi on tapahtunut niiltä keskeisiltä niin kuin osa-alueiltaan. Ja myöskin se, että jos Kotkassa on opittu joku juttu tekee tosi hyvin, niin miten sen sitten esimerkiksi Turku saa tiedoksi? Et kyllä se, niin kuin se sellainen kokonaisuuden pyörittäminen on tämmöisessä aika iso juttu. Et on riittävän tiivis yhteistyö. No, me ollaan toistaiseksi yhden sivuston varassa. Jos Suomi 24 päättäisi lopettaa toimintansa, niin siihen loppuisi meidänkin toimintamme. Et tässä on niin kuin aika iso kysymys sille, että miten tämä sitten niin kuin rakentuu tulevaisuudessa. Ja myöskin sitten, kyllä me edelleenkin toivotaan, että meidän toiminta voisi laajentua, mutta sen laajentumisen pitäisi olla niin kuin aika hallittua, ettei käy sitten niin, että me luvataan liikoja, etenkin niille nuorille. Et se olisi hirveä paikka, että jos me sanottaisiin, että me autetaan ja sitten ei me autetakaan.